paljon kysellään tehotavoitteista, mitä on, niin mulla on jo netistä etittynä valmiiksi tähän 13 millin nestepää sitten. Moottorin perään asennetaan Pemarin 6-vaihteinen ZF-laatikko. Tääkö se oikeesti tulossa? No, tämän tiedän. Tulee ulkaa saunaa. Viimeisen päälle. Mä en nyt oo tässä verran säädittävää yritystä, että kehittääkö tätä joku vaatteet? Tää ei tee vaatteet. Tarkoitus vähän puhua tästä auton tulevasta voimansiirrosta, ja sehän toimii sillä tavalla, että moottorin perään asennetaan Pemarin 6-vaihteinen ZF-laatikko. Me kaikkihan tiedätte, että tämä D24-koppahan käy suoraan tuohon meidän rakenteella olevan moottorin perään. Käytetään siis sen koppaa ja kytkinpakettia, koska se on niin toimivaksi todettu, ja käytetään alkuperäistä Volvon tätä tassua ja vaijerikytkintä, niin kuin tähänkin asti käytetty. Vähän jäykkähän se on, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä. Ja en oikein ole innostunut siitä, että rupeaisin värkkäämään tuohon jonkun nestekytkimeen. Viettää tällä alkuperäisellä systeemillä, mikä meillä oli D24:ssäkin. Ja tosta sitä näin vaan suorilta veämme poikki tämän kopaan, ja Pemarin laatikolle sama homma, poikki vaan, ja täytyy vaan mitata, että paljonko vaihelaatikon akseli tulee tämän yli tai paljonko se jää tämän alle, että saadaan se samalle mitalle, niin kuin se tulee tässä D24-laatikossa, ja sitten ylettää silmälaakerille hyvin, ja tästä leikataan koppa auki. Pemarin laatikolle sama homma, poikki, ja tätä vasten näin, sapluunaan se sillä tavalla, että se olisi niin kuin olisikin, ja sitten hitsata törrytellään se siihen, ja tähän olisi tarkoitus sitten saada tämä alkuperäinen reikä niin semmoisena kuin se on ollutkin, ja sitten siitä eteenpäin kun ajatellaan, niin teemme sillä tavalla, että tässä on D24 pottapyörä, ja tämä on nyt kuvitteellisesti BMW:n sinterilevy 228 mm, ja se käy sinne näin. Sitten meillä on tässä Sassin SRE763, ja tuolla näkyy, että se on 228 milliselle levylle. Joo, eli se istuu siihen sillä tavalla noin. Ja tästä sitten tulleepi läpi, jos demonstroin tällä tavalla, että tästä tähän tulee koppa päälle ikään kuin näin, läpivalastuna. Täältä reiästä tulee käpälä näin, ja tuohon tulleepi painelaakeri väliin, ja sitten kun painetaan kytkintä, niin tämä painaa näitä painelaakeria vasten löysään, ja sitten tuo kytkinlevy tuolla vauhtipyörän ja paineasetelman välissä vappautuu ja pyörii niin kuin vappaasti. Ja sitten kun se taas löysättää, niin paineasetelman kulutuspinta tulee sitten kytkinlevyä vasten, ja se sitten ottaa siihen. Että kiintiällä vauhtipyörällä, ja D24 vauhtipyörä asetelma, Pemarin levy, Pemarin laatikko. Ja sillä tavalla, ja näin. Tässä nyt nähdään, että mitä kaikkia muutoksia tähän koneeseen on nyt niin kuin tehty. Että sitä on tehty niin kuin D24 paikalle sopiva vehe. Ja tästähän löytyy
Tämä itse tehty pumppu. D24 ja TDI:n pumppu hybridi, eli siis täällä kaikki osat, jotka täältä löytyy, on peräisin TDI:n koneesta ja tämä yläosa ja nestepääohjaus on toteutettu sitten mekaanisesti niin kuin D24:ssä ja imusarja on käännetty ympäri. Mutka toisesta päästä toiseen päähän ja siihen vielä vähän niin kuin väliin putkia, että on saatu tämä tällä tavalla näin, että tästä vaan alas ja intercoolerille sieltä sitten putkia. Meillä on löytyy D24 öljysuodattimen jalka, jossa lähdet lauhuttimelle. Siinä niin kuin näkyy niin kuin D-kussa, on suodatin siinä. Moottorikannaken jalat on peräisin D24:sta ja niihin on tehty väliin tuommoiset adapterit, että ne on saatu sopimaan siihen. Tällaiset lattarauta-adapterit. Sillä tavalla ja pakosarja on jouduttu tekemään itse, koska sitä alkuperäisestä sarjastahan ei sitä tämmöistä saatu tehtyä. Ja tosiaan kun tähän tuli tällä standardilaipalla oleva isompi karretin kopio ohi, niin se ei olisi edes sopinut siihen alkuperäiseen pakosarjaan. Ja kaikki vesipumput sun muut alkuperäistä moniurahiinasysteemi tulee niin kuin TDI:ssä ruukaa ollakin. Ja tuossa on apulaiteteline ja täällä sitten on pumpussa D24 hihnapyörä ja nokassa on sitten myöskin D24 hihnapyörä ja siinä on sitten vaan TDI-hihna ja TDI:n kiristimet ja hehkutto alkuperäiset, niille on tehty omat johotukset vähän paksummalla joholla ja erilaisilla hehkuhattuilla. Tästähän puuttuu vielä nämä suuttimien kiinnityspalikat, ne on mulla hukassa, mä en löytänyt, niin mun pitäisi jostakin saada sellaiset ja suutin putket laittaa siihen ja sillä tavalla. Ja tämä pumppusysteemihän toteutetaan sillä tavalla, että tämä tänne tuleva paine, eli siis tuloletku tulee täältä, eli siis toisin sanoen lokasuojan vierestä, missä on akku normaalisti, niin sinne tulee keruusäiliö, alumiinitankki, pikkunen ja siihen siirtopumppu ja täältä sitten AAN-putkella 10 parin pumpulla tuosta tuonne sisään ja tähän paineen ylläpitopanion tilalle sitten tulee bensapaineen sääjin ja sen mukaan sitten säijettää sisäinen kammiopaine ja kammiopaine nousee sitten ja säättää staattista ennakkua pumpun sisäisen paineen mukaan, niin kuin ahtopaineen mukana ja sellainen systeemi tulee siihen ja D24 vesille, kun lähdet ylös alas. Sitten nämä, kun tässähän alun perin oli tämä TDI oma öljysuodattimen jalka, niin tässä ja siinähän oli toteutettu tämä öljyjähytys sillä tavalla, että öljyä jähyttää jähytysneste, joka tulee täältä lohkosta, mutta se on nyt deaktivoitu ja tähän laitetaan ihan oikea öljykuuleri. Öljykuuleri, niin kuin D24 on, eli tuosta panioilla vaan ja sillä tappaa. Perään tulee sitten, kuten äsken oli puhetta tuosta voimansiirrosta, niin PMV-laatikko D24 kopalle ja D24 vauhtipyörä SR763 asetelma ja Pemari nelilapainen sintterilevy sinne. Ja sillä tavalla. Ja sitten kun ollaan tämä homma saatu nippuhun, niin voidaan sitten ruveta jo kokeilemaan käymään. Mutta ensin tämä moottori menee koesovitukseen tonne autoon. Sitä mä en nyt voi sattunnasta sitä tehdä, koska täällä ei ole moottorinostin paikalla. Niin kuin piti olla, mutta ei oo. Ja tämä meni nyt tämän videon vähän tämmöiseksi niin kuin selittämiseksi. Eli moottori alkaa olla sillä, näiltä osin niin kuin aika lailla nipussa. Ja se on vähän muuttanut muotuvan tuossa matkan varrella. Paljon kysellään tehotavoitteista, mitä on, niin sanotaan tällä tavalla, että tuolla alkuperäisellä nestepäällä, mikä siellä nyt on paikallaan, niin puhutaan reilusta 200 hevosvoimasta tuolla 11 millin nestepäällä. Ei yhtään se enempää niin kuin aleta tavoitteelleen tässä vaiheessa, kun sähköisenähän tuolla pumpulla on päästy lähemmäs 300 hevosvoimaa, mutta se ei nyt mekaanisena ole ihan niin helppoa, että se on vähän enempi arpakuutio tuo mekaaninen pumppu. Ja
Sille, eli otetaan nyt vähän lepposampi tavoite, eli se 200 hevosvoimaa tulee 11 millin nestepäälle. Ja mulla on jo netistä etittynä valmiiksi tähän 13 millin nestepää sitten. Saa nähdä, jääkö ahin vähän pieneksi sen jälkeen, että pitääkö ruveta sitä muuttamaan, kun rupeaa sitä polttoainetta tulemaan sitten vähän eriluokkaisesti sinne sen isomman nestepään myötä. Joo, eli meillä on tässä nyt Volvon oma luomus, eli M47 laatikko ilman kytkinkoppaa. Ja tässä nyt olisi tarkoitus niin kuin vähän tehdä mittaustyötä ja sen semmoista katsoa, että minkä mittainen akseli ja sillä tavalla tästä löytyy. Ja eli tässä nyt on niin kuin eriteltynä, että mitä kaikki on. Eli akseli tulee kopaa yli 10 milliä. Kepistä akselin kärkeä on 810 milliä. Ja akselin pituus laakerin juuresta on 165 milliä. Tämä on nyt tämmöistä vähän suunnittelutyötä tälleen alkuun, että saadaan niin kuin katseltua näihin mittoihin passeli kaikista eniten lähellä oleva kestävä laatikko. Ja tarkoituksena olisi just katsella se PM6-vastainen ZF-laatikko ja mennä tuolla Volvo omalla kytkinpaketilla ja sillä tavalla, että näillä mennään ja yritetään etsiä passelia. Sitten mennään naapurikylälle ja leikataan Volvon koppa alakin ja pannaan pemarin laatikko perseeseen. Ja samalla mittolla, eli akseli 10 milliä ulos kopan reunoista. Sitten sinne vaan pemarin laatikko akseliin ja Volvon kampiakselin passeli silmälaakeriin ja se on siinä. Tämä ei tämmöistä tällä erää, että tästä jatketaan suunnittelua ja me nähdään sitten ensi videossa varmaankin, että moro!